Se, kuka sinne tuossa siinä, kun aina tuota... Tätä ei lähetä! No ei ole lähetä. Pakko on vielä enemmän. Vauvoja! No kova kuva. No nyt vielä vähän. No vielä, yleensä nyt vielä.
Kyllä se joku... Nyt kaikki kiinni. Taas tuli liian vähän. Ei veri aika silleen. Se tyttö meni väärään. Se tulee Se vaisut minäin. Nyt näitä isä ja äiti tulee varmulalla kotiin. Ois toinen vuorossa. Molli! Ui, kaho Jussi!
vähän tunne. Kulkee ystävät kalliit. Niin? Mitä? Kellarissa olis tota vihreissä laukussa mustikkavadelma hilloa, kuningatar hilloa purkissa. Joo. Hymyile kauniisti. Onko sulla pilviä siinä? Pykkällä on. Sillä on tänne valmiin luoda. Täällä on kyllä vähän iso kielen monta. Mikko! Mitä? Aatoksissa ilmaa.